Pussiahma, joka tunnetaan myös nimellä Tasmanian tuholainen, on tehnyt paluun Australian luontoon yli 3000 vuoden jälkeen. Se on merkittävä askel tälle erittäin uhanalaiselle eläimelle maailmassa. Tutkijat arvelevat pussiahman kadonneen Manner-Australiasta kokonaan jo vuosia sitten dingojen takia. Siitä lähtien pussiahmoja on elänyt luonnossa nimensä mukaisesti ainoastaan Tasmanian saarella. Saari sijaitsee Australian etelärannikolla. Viime viikolla australialainen luonnonsuojeluryhmä Aussie Arc vapautti 26 pussiahmaa Australian luontoon. Ryhmän tavoitteena on estää pussiahmaan kuolemasta sukupuuttoon, ja järjestö haluakin vapauttaa luontoon jatkossa 40 yksilöä lisää. Dingot eivät ole lajin ainoa uhka. Syy, miksi pussiahmoja piti siirtää toiselle elinalueelle, johtuu vakavasta sairaudesta, joka leviää Tasmaniassa. Tasmanian saarella pussiahmojen kanta on pienentynyt merkittävästi tappavan kasvaintaudin takia. Tämä erikoinen syöpäsairaus tarttuu pussiahmasta toiseen, kun eläimet purevat toisiaan esimerkiksi ruuasta tai parittelukumppanista taistellessaan. Kulkutaudin takia pussiahman on pelätty katoavan maailmasta kokonaan, jos terveitä yksilöitä ei saada eristettyä asuinalueelle, jossa tautia ei ole olemassa, kuten tässä tapauksessa Australiaan. Millainen eläin pussiahma sitten on? Eläin painaa noin 10 kiloa ja sillä on erittäin vahvat leuat. Niillä se voi murskata paksujakin luita. Eläintä ei pidetä vaarallisena ihmiselle, mutta se puolustautuu tarvittaessa ärhäkästi. Paholaismaiset lisänimensä peto on saanut voimakkaasta ääntelystään.